pipo päähän, niin tuloo hyvä. Noin. Joo, eli terve vain kaikille katsille ja tervetuloa uuteen hassuun hauskaan videoon. Tai no tästä ei kyllä nyt nauru on tai nauru on kaukana, mutta... Niin. Joo, navetalta tuli, niin oli sukulainen tuossa soitteli, että joo, ei teillä olisi ketjuja reaktorissa. Ja tästä on NS ja kaseessa, niin sanoi, että joo. Niin se on siirtovaunu ja en huomannut kysyä, se kohta selviää, niin hakemassa tai viemässä semmoselle välivarastolle kasen puuma 225 CVX:llä, niin se oli se keissi nyt ilmeisesti poikittain tiellä, niin lähdetään sitä nyt tässä pelastamaan. Piti lähteä nyt natikalla halakomaan. Halakomaan olisin siitä kuvannut, mutta menee viikonloppuun se kuvaus siitä. Heti lähti. Oli kerran sama, kun piti lähteä lumiurakkaa tekemään, niin ei kase lähtenyt. Ootas tosiaan äsken unohdin laittaa kameran päälle ja ölötin jo vähän aikaa, niin taitaa olla meillä ainoat ketjut koko kylässä raktorissa paikaltees, että sillä lailla sitten tuolla se tässä jossain olla se kase ojassa. Ojassa. Tämä ei tee niin kuin jos jatkuvasti laittaa sen raktorin kylmäkäynnistyksellä käyntiin, niin se ei tee todellakaan sille hyvää. Tai yksikertaista vielä tapa, jos antaa siinä kumminkin käyvät tuossa ulkona ennen käyttöön jonkun aikaa. Mutta lämmin halli olisi semmonen, että silloin ei tarvitsisi tämmöisiä murehtia, mutta eipä tarvi nyt ainakaan murehtia niin sitä lämmityskulusta ja sitä hallin ylläpidosta ylipäätään. Koneurakointi Jari Kangassahan laatupalvelu on tässä niin kuin tällä hetkellä kyseessä. Tainnut vaan, että nyt on tiet paikotellen niin huonoja ja hälläkään ei ole ketjuja. Ja en muista, kun tällä hetkellä nastojakaan suuremmiten, niin se on vähän siis semmoista. Kukin ketju rupesi nyt tuossa reagoimaan tähän ajoon iskemällä. Tässäkin on, tuossa äsken niin tie oli heti semmosessa kunnossa, että oi voi, aivan niin kuin tässäkin, niin tuuli hionut tuon pinnan tasaiseksi. No on pieni hentonen lumikerros päällä ja alla aivan peili jää. Ja siellä ilmeisesti on kase. Nyt saa kase näyttää todelliset voimansa. Joo.
eihän se tarvinnut, kun vähän se vaan töyttää sitä, niin se lähti. Tulosta on paljon. On se. Tää röistä laveksi hommata liikenneketjun kaanurkkaan. Joo, niinhän se menee. Onhan tälläkin vettä tukkirekka tai vielä perävaunulla peiliäisellä tiellä. Että... Sehän tuli siinä ja heti aloittajan moka oliko. En tuota lukkoa heti hokannut siinä pistää päälle. Elikkä. Se vaan toinen puoli niinku veti. No kyllä se siitä tuli, kun lukoa sai kiskastua päälle, niin aivan nätisti. Joo, mutta tämä oli tämmönen lyhykäinen video. Tilakkaa kanava, laittakaa kello päälle, niin saatte ilmoituksen uusista videoistani. Ja ottakaahan kesäksi laadukkaalta koneurakoti Jari Kangasalta urakoita, niin tuloa tuota niin laadukasta rehuntekoja, liittiajoa ja muuta koneurakointia. Että ei kai siinä. Se olisi moro.